Moikka! Nyt tänään tulee lisää makkaraherkkuja. Tehdään maukasta makkaravuokaa. Aloitetaan makkaravuon tekeminen kastikkeesta. Eli sen pinnalle tulee sinne herkullinen kastike. Laitetaan ensin vähän rasvaa tuonne kasarin pohjalle. Eli puoli pussia sipulia. Ja nyt kun tää on tämmöistä irtopakastettua, niin pistäkää vaan pussi takaisin kiinni ja uudelleen sinne pakkasen, niin voidaan käyttää myöhemmin sitten uudelleen hyväksi. Sitten lisätään joukkoon vielä tomaattipyre. Tomaattipyrehän on aika raaka maku, että se kannattaa aina freesata. Lisätään joukkoon sitten seuraavaksi jauhot. Noin nyt on jauho hyvin sekaisin tässä rasvassa, eli ne ei ole mitään paakkuja. Lisätään maito kahdessa erässä. Sitten lisätään vielä loppumaito. Nyt kun lisätty kaikki maito tänne joukkoon, keitetään sen jälkeen vielä noin 10 minuuttia, että se vehnäjauho varmasti on kypsää. Sitten maustetaan vielä kastike, tuoretta valkosipulia ja basilikaa. Se tomaatti ja basilika on semmoisia todellisia makukumppaneita. Pikkasen suolaa. Ja pippuria. Kastike on nyt valmiina ja seuraavaksi siirrytään sitten tätä vuuan käsittelyyn. Mä laitan itse aina pienen rasvan tämmöisen vuuan pohjalle, niin silloin se ei tartu niin paljon ja on tietysti huomattavasti helpompi myöskin sitä tiskata. Että lisätään makkaraviipaleet vuokaan. Tässä kannattaa katsoa, niin että viipaleet on varmasti irti, niin kastike pääsee joka puolelle tätä makkaraviipaletta, niin se maustuu ihan eri tavalla. Tämän jälkeen kaadetaan kastike päälle. Ja sitten pinnalle vielä juustoraastetta. Ja juustoraaste voi sekoittaa myöskin tuohon kastikkeen joukkoon, mutta kun se tehdään tähän pinnalle, niin saadaan semmoinen kaunis kuorrute siihen. Uunin lämpötila mä laitoin 200 asteeseen. Pidetään vuoka niin, että se kaunisti ruskistuu, eli noin 25 minuuttia. Porkkana raastetta, keitettyä perunaa ja sitten vähän makkaraa tästä vielä kylkeen. Tämän aterian kun on nauttinut, pitää tehdä niin kuin mummi aina sanoi, mennä ettonelle, eli pikku ruokalevolle, luota vähän Turun Sanomaa ja ruokajuomaksi nautitaan tämän kanssa vielä maitoa. Me nähdään jälleen huomenna ja silloin tehdään possua merimiehen tapaan. Moi moi!